No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuus etsivä. No niin, ja sitten jatketaan tästä matkaa ja katsotaan, että jos päästäisiin tuosta tuon kadun yli. Kattokaa tuota kohtaa tuossa. Tuossa siistin näköistä, hei. Ajattelin esitellä teille action vlogaamista. Kirjaimellisesti tää sateenvarjo, tää ohjaa näitä kuvakulmia meikälle. Kaatosateesta. Totuusetsivä. Suomen innovatiivisin ja tyylikkään action-blogaaja. Ei oo aikaisemmin tämmöstä kokeiltu. Mikään tälle, jos vittu tällä mä en saa satana miljoonaa subscriberi, niin en sitten vittu millään. Ja tänään on tämmönen sateinen päivä ja tää tulee olemaan oikeastaan aika mielenkiintoista, että miten mä tästä mestasta pääsen nyt vittu kotia asti. Joo, sain tuolta kirjastosta tommosen hienon valokuvan myös. Siinä on niinku meikän reflektioni ja sateinen ikkuna. Tää aika on mun mielestä siistiä, pitää olla kyllä varovainen, just kun ei enää autoilijatkin näe mitään, niin tuommoista reflektoituvaa valoa joka paikassa. Mä tykkään niinku tästä vuodenajasta ja näistä sadesäistä sen takia. Katsokaas Hyvää suunnittelua. Saa mut huomaamaan kaikenlaista. Siis tsekatkaa nyt vittu. Tsekatkaa tätä. No niin, eli nyt mennään tälle pakittamalla näitä striittejä sitten ja tää on siis ihan vitullinen operaatio käytännössä, kun sulla on 1500 euro vittu outfitti päällä, niin pitää yrittää suojella sitä jotenkin. Tää on ihan vitullinen operaatio, mutta sit saattaa seuraa se, että me nähdään jotain epätavallista. Ja vittu kun mä saisin jonkun kuvaamaan tätä, kun mä menen tälleen niinku kyykyssä. Vittu kun mä saisin jonkun kuvaamaan sitä, kun mä menen tälleen kyykyssä. Hei, kattokas, tossa on jotain tommosia hienoja juttuja. Ei se sade ole se ongelma, se on se tuuli. Kun mä en näytä sateenvarjo, kyllä lähtee vittu lentämään. Okei, tää on tämmönen hyvä striitti, koska tässä on niinku rakennuksia nyt niinku vasemmalla ja oikealla puolella, mut tuntuu siltä, että mun pitää mennä seuraavaksi, kun tosta tulee tää, niin joo, nyt rupee taas tuulee, niin pitää mennä vähän tuolla kyykkäämään. Siinä on muuten säästöpankki. Mä oon miettinyt sitä, että pitäisikö säästöpankissa avata tili, kun toi osuuspankki on niin perseestä. No niin, kattokaas tätä. Tossa. Staili, hei. Totuusetsivä Suomen tyylikkäin ja valvoimaisin action-blogaaja. No niin, ja sitten jatketaan tästä matkaa ja katsotaan, että jos päästäisiin tuosta tuon kadun yli. Kattokaa tuota kohtaa tuossa. Tuossa siistin näköistä, hei. Action-blogaamista. Niin. Totuusetsivä. Suomen tyylikkäin ja valovoimaisin action-blogaaja. Taas tuli tommonen tuulenpuuska. Pitää ottaa vähän iisimmin. Siitä. No niin. Tää kirjaimellisesti tää sateenvarjo, tää ohjaa näitä kuvakulmia meikälle. Älykästä vaatesuunnittelua, mestarillista.
En yhtään ihmettele, että tää sateenvarjo maksoi 120 euroa. Tämähän on niinku elokuvaohjaaja. Tässä kohdassa muuten tapasin joskus silloin loppukesästä semmosen tyypin, joka oli käynyt jopa tämmöstä elokuvaohjaajakoulua muistaakseni. Ja oli unelmia elokuvaohjaamiseen. Jos kattoo, niin saa kysyä, että ootko jo ohjannut elokuva? Tää on kyllä ihan upeeta, kun on niinku näitä lehtiä ihan joka paikassa. Ja tietysti se voi olla vähän vaarallista, niin on helppo liukastua, mutta se näyttää hyvältä. Joo, tänään oli tosiaan tällainen päivä, ettei tullut keskusteltua kenenkään kanssa, paitsi itse asiassa, kun mä kävin siellä taidenäyttelyssä, niin mä kerroin vähän mun uusista töistä sille työntekijälle siinä, mutta muuten niin mä en keskustellut tänään kenenkään kanssa, että eilen oli semmonen päivä, että mä vissiin puhuin hetkinen, ainakin 12 uuden ihmisen kanssa, että silleen, mutta tänään ei vaan jaksanut, eikä nyt silleen tullut ketään mielenkiintoista tyyppiä silleen vastaakaan. Et se on vähän sellaista, että mä niinku tavallaan valitsen myös noi fanit vähän niinku silleen tietyllä tapaa itse, että mä niinku vähän niinku katon sitä, että onko tässä tyypissä mitään, jos on totuus etsivä sisältö voisi vedota. Ja silleen, että mä en oo ihan semmonen, että mä nyt kaikille kertoisin tästä YouTube-kanavasta. Voittaja. Kattokaa, tossa on joku tommonen punainen juttu. Nyt. Ja niin kuin huomasitte, niin oli todellakin ihan kauhea päivä. Ja sit seurasi kuitenkin jotain hyvää.